Taloyhtiön ikkunaremontithan meillä sujuu sillä lailla, että ensin tietenkin kun sopimus on solmittu, niin tiedotetaan yhtiö tulevasta hankkeesta, jonka jälkeen samalla sitten tiedotetaan taloyhtiön mittauskierros. Sitten me käydään ihan spesifisti jokainen ikkuna taloyhtiöstä läpitte. Käydään kaikissa huoneistoissa, jotta sitten asennuksen aikana ei tule yllätyksiä. Sen jälkeen yleensä vielä taloyhtiökohteissa tehdään yhden huoneiston malliasennus. Eli malliasennus tehdään sen vuoksi, että saadaan varmasti oikeanlaiset ikkunat koko taloyhtiön, kun tilataan pääerät. Ja sen lisäksi hallituksella on vielä mahdollisuuksia päivittää esimerkiksi ikkunan ominaisuuksia. Asennuksessa tehdään aina malliasennuspöytäkirja, jonka perusteella tilataan sitten kohteen pääerät. Ja näin ollen lopputulos on varmasti kaikkia tyydyttävä. Remontin jälkeen tehdään vielä aina asukastyytyväisyyskyselyt, jonka perusteella tehdään mahdollisia tarpeen tullen korjauksia, pieniä huomioita. Jos jostain on pieni akryylisauma haljennut tai muuta, ne käydään kiertää ja korjataan. Ja näin ollen saadaan hyvä lopputulos remontille. Skaala ei poistu tontilta ennen kuin asiakas on täysin tyytyväinen lopputulokseen.